Hyvä yleisö. Mikkelin oma mies, Riku Pajari. Okei, hyvä ilta. Mun nimi on Riku Pajari Mikkelistä. Mun nimi on Taikuri Riku Pajari, mä oon Mikkelistä. Tosiaan mun nimi on Riku Pajari, mä tuun Mikkelistä ja aina mukava tulla tänne esiintymään. That's there. And immediately shows it's not the same coin. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia oikein paljon. Hei, kiitoksia oikein paljon.